Ja hyvät kuuntelijat, tämän tunnarin alla purjehditaan maailmaa ympäri. Tähtäimessä kun ainakin 3 ja viime tietojen mukaan jopa 4 suomalaiskipparilla on tuo ensi syksynä Englannin Southamptonista starttaava Whitbread Around the World-kilpailu. Missä puureissa meille tutut maksiveneprojektit tällä hetkellä puhaltavat? Siitä kertovat meille seuraavan puolen tunnin aikana Markku Viikeri, Mikaela von Kouskouw, Harri Harkimon miehet ja sveitsiläiskippari Pierre Fellman suoraan Etelä-Ranskan auringosta sekä Ludde Ingvall puhelinlankoja pitkin. Ja otetaan tähän suomalaisista ensimmäisenä viimeiseksi, eli tuossa vuodenvaihteessa maksiveneensä vesille saava Markku Viikeri. Mara, lehtilausuntojesi mukaan usko ja into on suuri tällä hetkellä. Aiot olla Whitbreadin maalissa ensimmäisenä, niinkö? No se on ehdottomasti edelleen tarkoitus. Se on ollut alusta asti ja nyt on rakennus ja muu niin pitkällä, että ainakaan siinä puolessa ei ole mitään niin kuin tullut eteen sellaista, mikä asettaisi kyseenalaiseksi tämän mahdollisuuden. Missä vaiheessa tuo vene siellä Pietarsaaressa telakalla on, ihan konkreettisesti sanottuna? Meillä on runko ja kansi ollut valmiina jo joitain viikkoja ja helotus on lähinnä käynnissä ja koneiden ja muiden asennus. Kuinka suuri tuosta sinun maksistasi tulee? No se on nämä kaikki maksit aika lähellä mitoiltaan toisiaan. Tämä meidän on 24,80 pitkä ja 6,95 leveä. Maston korkeus on noin 36,5 metriä merenpinnasta. Sinähän olet arvostellut aika rankastikin näitä kilpailijoittesi veneitä. Olet sanonut muun muassa, että Harkimon maksi on auttamattoman vanha ja Ludde Ingvallin vene on rakennustavaltaan vanhanaikainen ja helotus vaatimatonta tasoa. Kuinka hyvin olet itse asiassa konkreettisesti päässyt tutustumaan näihin paatteihin? No mä oon tutustunut molempiin niin läheisesti kuin voi, eli sisältä ja ulkoa. Ja mä en tiedä, onko tämä arvostelua, jos mielipiteensä sanoo, että he on eri linjoilla kuin minä ja sillä siisti. Mikä tuossa sinun veneessäsi on se juttu, joka ajaa ohi muiden? No sanotaan rakennustapa, materiaalit, eri tällaiset osavalmistajat, helavalmistajat, mastovalmistajat. Mä uskon, että me ollaan aika paljon edellä näitä kahta muuta siinä. No entä sitten tuo miehistöpuoli? Onko varmoja nimiä jo julkaistavaksi? Niin no periaatteessa koko miehistö sinänsä on varma. Sellainen julkinen salaisuus on ollut varmaan, että nämä 2 kaveria, Timo Huttunen Scopebankista ja Antero Kairamo, jotka on ollut alusta asti jo tekemässä venettä, että heidät mä ehkä voin tässä vaiheessa mainita. Missä vaiheessa loput? No kunhan kaverit saa töissä ja kotonaan ensin asiat klaariksi, niin julkaistaan sitten koko miehistö yhdellä kertaa. Kerro vielä, Mara Viikari, mikä on ollut sinun pääkriteerisi näitä merimiehiä valittaessa? Sanotaan kokemus ja voiton nälkä ehdottomasti. Onko sinun miehistösi ikärakenne lähempänä 25 vai 35 ikävuotta? Se on lähempänä 25 kyllä, että meillä on vähän reilu 28 keski-ikä tällä hetkellä. Selvä. No sitten koko syksyn on kelattu sinun kohdallesi sponsorikuviota. Alkaako se olla jo koossa? No pääosiltaan kuvio on kasassa. Me edelleen haetaan sponsoreita, niin kuin mä uskon, että hakee kaikki muutkin projektit, jotka lähtee tähän kisaan. Entä tuo paljon kohottu pääsponsori? Se pääsponsorikysymys meillä on edelleen auki ja siitä käydään tällä hetkellä useamman yhtiön kanssa neuvotteluja. Eikö sinulla ole yhtään kylmä renki takapuolella ympärillä sen tähden, että vene valmistuu ja välttämättä rahoja ei ole vielä kaikkia koossa? No ei kylmä rinki sinänsä, koska mitä enemmän me ollaan saatu esiteltyä meidän projekteja, sitä enemmän mielenkiintoa on tullut ja koko ajan tavallaan lisää sponsorointia ja yhteistyötä ollaan saatu aikaan, että ihan mukavasti menee ja
ei tässä vaiheessa niin kuin kannata kylmää rinkiä ottaa. Eikä yöunia se menettää. Joo, ehdottomasti ei. Että tässä on määrätyt riskinsä ja se ei pelaa, joka pelkää. Miten teidän ohjelmanne tästä lokakuusta nyt sitten etenee? No me mennään Atlantin yli helmikuussa. Seilataan näitä maksiregatoita Karibialla ja Floridassa. Sen jälkeen 2 Atlantin yli kilpailua ja 1 tämmöinen Atlantin ylitys, joka ei ole kilpailu. Ja sen jälkeen Englannin kautta tullaan tänne Suomeen, jossa vietetään kesäkuu. Ja sitten taas takaisin Englantiin näihin maksiregatoihin ennen kisaa. Ja sitten syyskuussa alkaa itse kisa. Vielä tähän loppuun, Markku Viikeri, tai sinun mielipiteesi kaupungilla liikkuneesta huhusta, että myös 4. suomalainen maksiprojekti olisi osallistumassa Whitbread Around the World-kisaan. Ja tällä kertaa olisi kysymyksessä naisisto, eli Mikaela von Kuuskullin johdolla maksivene naisten kera. Oletko kuullut tästä jotakin? No mä oon kuullut tietysti, niin kuin kaikki muutkin on kuullut, koska tämä on tällainen virallinen huhu. Toivon, että se onnistuu ja toivotan lykkyä pyttyy tytöille. Mä uskon todella, että Mikaelan johdolla tämmöinen projekti onnistuu vallan mainiosti. Sinä siis uskot, että naisetkin voivat paattiin ahtautua siellä monta kuukautta keskenään viettää, siinä missä miehetkin? Joo, kyllä mä uskon. Kyllähän naiset on, ei nyt näin pitkiä reissuja keskenään, mutta pitkiä reissuja ei ole tehnyt tähän mennessä ja mikä ettei. Tuohon huhuun juttuun itseasiallista tietoa sen verran, että olin yhteydessä itse Mikaela von Kuuskulliin. Mikaela kertoi, että hän on tosiaan suunnitellut jo toista vuotta maksiprojektiaan naismiehistöllä tai naisistolla, miten vain. Ongelmana vain on, mikäs muukaan kuin raha, tai paremminkin sen ja sponsoreiden puute. Suurin osa Mikaelan naisistosta olisi kuulemma jo koossa, ja vuokrattavaa maksivenettäkin on ulkomailta katseltu. Mutta tuo taloudellinen tuki puuttuu vielä ja näin ollen tilanne on auki. Liian myöhässä Whitbreadiin Mikaela ei kuitenkaan naisistoineen vielä katso olevansa. Näin ja tuokion päästä sitten lennähdetään Etelä-Ranskaan Harkimon miehistön harjoittelupaikkaan. Aurinko välkehtii Välimeren aalloilla ja tuuli puhaltaa pehmeästi. Me olemme nyt Etelä-Ranskassa, Fort Camargue-nimisessä purjehduskeskuksessa, lomakohteessa, joka kesäsesonkina vetää hiekkarantojensa, boulevardiensa ja vierivieressä seisovien hotelliensa suojiin yhden helsingillisen verran ihmisiä, eli noin 450 000 kävijää. Nyt on Ranskassakin syksy ja Fort Camarguessa näkyy enää muutama hassu surffaaja, yksinäinen koira kujalla ja hipaus muutaman hotellin henkilökuntaa. Paitsi sitten yhdessä apartamentushotellissa, tuossa suuressa laiturissa Merenlahdella, näistä löytää elämää. Ja toiminnasta, tapahtumasta vastaavat 2 maksiveneen miehistöt, sveitsiläiset ja suomalaiset. He tähtäävät maailman ympäri purjehduskisaan vuonna 1989 alkavaan Whitbreadiin, ja nyt on harjoittelun tiukan treenin aika. Yleensä aina näiden purjehdusprojektien kohdalla haastatetaan kippareita, mutta olisi varmasti kiva kuulla myös miehistön jäsenten, noiden nuorten miesten ajatuksia, tuntemuksia, kun kerran ollaan kaukana kotoa pelkästään poikaporukassa, kun ollaan toteuttamassa pitkäaikaista unelmaa, ollaan valmistautumassa tuohon niin komealta kalskahtavaan haasteeseen, eli seilaamiseen ympäri maailman. Harri Harkimon 25-metrinen maksivene lippuu tuossa juuri majesteettisen näköisesti satamaan. Mennään siis kuuntelemaan näiden maksimiesten mielialoja tässä vaiheessa. Jatka toi on niinku, nyt vedetään sitten. No mitä nyt lauletaan sitten?
Kukas siellä huutaa, no Harri hevonen? Tässä siis ollaan veneen kannella. Lankokia ollaan kiivetty ja pojat ympärilläni, muun muassa Rolle Harkimo, Junde Valtanen ja kumppanit. Jos aloitetaan tästä nuoresta vaaleasta viikingistä, 35-vuotiaasta Jundesta, joka on 20 vuotta elämästänsä purjehtinut, niin mitä sä sanoisit, mistä mihin sinun tuntemuksesi ovat aaltoilleet tämän harjoitusperiodin aikana? Eli mikä olisi mahdollisesti ollut se kovin kohta ja mikä taas se mahtavin? No ei tässä vielä mitään kovin kohtia ainakaan meidän eteen tullut. Ja musta se on ollut yllättävää, että tämä kaikki on lähtenyt näin hyvin käyntiin. Että me ollaan nyt kuukausi seilottu kimpassa eikä tässä ole minkäännäköisiä isoja ongelmia vielä syntynyt. Että tosi hyvin mennyt tähän asti. Ja Rolle allekirjoittaa tuon. Kyllä joo, allekirjoittaa. Ihmeen hyvin tämmöinen porukka pystyy olemaan yhdessä ilman mitään troublesseja ainakaan tähän asti. Et toivotaan, että jatkossa on ihan samalla lailla. Ja kyllä me ollaan niin kuin mun mielestä saatu aika paljon nyt kokemusta jo näistä manövereistä, että sitähän me ollaan eniten harjoiteltu. Mutta kovia tuulia meillä ei ole vielä ollut. No voiko sanoa, onko omassa pääkopassa tai sitten fyysisessä olemuksessa tapahtunut reilun kuukauden aikana jotakin, vaikka herra Keurulainen vastaa? No ei tässä sen kummempaa tapahtunut, paitsi että joutuu tuon Kennetin kanssa asua samassa huoneessa, niin se ottaa siinä mennä pääväillä vähän pehmeä. No onhan meillä ollut ihan hauskaa siellä, vai mitä? Mitäs hauskaa siellä huoneessa voi tehdä? Onko televisiot, huveja ja muita? No meillä on semmoinen Kennet Show joka ilta 9:30 ennen nukkumaan menoa. Sitten aamulla on semmoinen Kennetin oma show aamulla 8. No Henkka Tele voisi kertoa yleisesti tästä päivärutiinista ohjelmasta. Mitä kaikkea päivään kuuluu ja mahtuu? No 7:30 Rolle tulee yleensä herättää meidät huoneeseen ja saman tien lähdetään aamulenkille. 8 on aamiainen ja joskus siinä 10:30 aikoihin lähdetään purjehtiin sit. Ja ollaan melkein koko päivä sit ulkona. Tänäänkin kello on nyt siinä 3:30 maissa. Tultiin äsken maihin, että ollaan oltu koko päivän siellä treenaamassa manöövereitä ja Fellun kanssa vauhtia, että todella antoisa päivä. Jos te ajattelette tätä purjehdusta ihan sinänsä, niin mikä tässä maksiveneessä olisi mahdollisesti ollut se yllättävin kohta? Mitä eroa entiseen? Petteri B. No tässä on hirveän rajatut ne tehtävät, koska siinä joutuu niin paljon keskittyä siihen omaan tehtävään, niin siinä ei ole sama kuin pienemmässä veneessä, että teet hirveästi paljon eri juttuja, koska tässä vaaditaan yhteen kohtaan niin paljon voimaa ja tekniikkaa, että mitä me nyt ollaan harjoiteltu, kaikki me ollaan nyt vähän ruvettu vaihtaa taas paikkaa, niin kyllä se huomaa, että siinä pitää harjoitella sitä yhtä paikkaa aika kauan ennen kuin se sujuu hyvin. Onko muilla tähän kommentoitavaa? No se mikä tässä on nyt tullut tämän kuukauden jälkeen, niin tämä vene on niin kuin silmissä pienentynyt, että kun puhutaan maksiveneestä, niin ei tämä enää tunnu isolta. Ainoa mitkä tässä on suuria, niin on nuo voimat, että niitä täytyy aina muistaa. Siellä on useita tonneja aina voimaa mukana ja jos tekee virheitä, niin se menee paikat rikki tai siinä voi joku pahasti loukkaantua. Entä sitten tämä kipparipuoli, nyt miehistön mielipide, millainen on hyvä veneen bossi? Hyvä veneen bossi on rauhallinen tyyppi, joka osaa pitää vahtipäällikköinä oikeita ihmisiä ja hallitsee ja tietää veneen ja on rauhallinen tyyppi. Se on hermostuttavaa, jos joku huutaa merellä niin se vaikuttaa kaikkien fiiliksiin. Se pitää olla hyvä ja kaveri kaikkien kanssa. Et ei niin kuin jossain veneessä tapaa semmoisia kippareita, jotka on mukamas toisten miehistön yläpuolella. Se ei ole lähinnä ollenkaan tarkoitus, että me ollaan kuitenkin kaikki samassa veneessä. Joo, mä voisin sanoa teille, kun mä olin tämän Fellmanin kanssa purjehtimassa vielä, niin siellä niinku jengi enemmän niinku pelkää sitä. Fellman niinku olisi niinku, ne menee kipsiin siinä hommassa ja pahimmissa tapauksessa se voi niinku
mennä pieleen se koko manööveri. Jätkät ei uskalla tehdä mitä ne on tekemässä. Et siinä mielessä meillä on aika hyvä homma silleen, että hyvä fiilis on veneessä ja kukaan ei huuda eikä silleen. Ei tuosta kaverin hengestä puheen ollen, mikäli itse olen tässä seurannut muutaman päivän ajan, niin se on aika vankka tässä veneessä, ainakin vielä tässä vaiheessa syksyä. Luuletteko, että se jaksaa jatkua, ettei tule klikkejä nuorempien ja vanhempien välillä ja kilpailu on siitä, ken on paras? Tuskin sitä nyt tulee sitä ongelmaa, että kuka tässä olisi paras. Se on aina muistettava, että kun pienessä tilassa asutaan yhdessä monia kuukausia, niin ongelmia syntyy aina. Mutta ne ongelmat on vaan ratkaistava, eikä siitä ruveta jo murjottamaan ja tappelemaan, koska se sotkee koko kilpailutuloksen. Et mitä parempi yhteishenki meillä on veneessä, niin sen parempi lopputulos me tehdään kilpailussakin. Mitä sitten tuo, kun aika suljettuna ulkomaailmalta täällä olette? Puhutte purjehduksesta, purjehditte ja elätte omaa elämänne ja rytmiänne täällä harjoituskeskuksessa. Tuntuuko, että henkinen köyhyys voisi yllättää? Ei, mä luulen, että se voi jopa olla niinku parempi, että me ollaan vähän tämmöisessä suljetussa keskitysleirissä, kuin että me oltaisiin tuolla, että kaikki liikkuisi miten vaan. Silloin se niinku enemmän hajaantuisi tämä ryhmä. Et se on kyllä aika tärkeää, että se pysyy niinku kasassa kokonaisena. No entäs nämä muut aktiviteetit sitten purjehduksen ulkopuolella? Onko esimerkiksi ranskan kieli hallussa? Ollaanko opiskeltu? No joo, sen verran, että kyllä kahvia pystyy tilaamaan ja sokeria saa kahviin myös ja kerma on vähän hankala. Aha. No entäs muut huvit ja villitykset? No niin. Baaritiskissä sujuu ne tilaamiset ihan hyvin kyllä, mutta ei siinä. Huvit on kyllä aika vähissä ollut täällä. Et se on kuitenkin, kaikki on ymmärtänyt sen, että ei oikein voi huvitella edellisenä iltana, jos seuraavana menee purjehtiin, varsinkin kun se ei ole rutiinia kellekään. Et se voi olla sitten eri juttu, kun kaikilla on se hyvä rutiini, niin sitten voi ehkä vähän juhliikin enemmän. No niin, kertokaa vielä pojat se, minkälaisia ajatuksia Suomi ja siellä olevat ihmiset teille nyt tällä hetkellä synnyttävät? No, en mä tiedä. Tässä kun nyt on ollut tää purjehtimassa, niin kyllä pitää sanoa, että kyllä tavallaan niin kuin kotiolot voittaa. Että ei ole hirveä kaipuu sinne Suomeen kyllä, ainakaan meikäläiselle. Mitäs muut? Pistetään kierros tästä menemään. Mulle vaan. No ei tässä muuta. Kun soittaa joskus kotiin, niin siellä sataa ja täällä on aurinkoista yli 20 astetta joka päivä, niin ei sinne pahemmin kaipaa. Täällä on ihan jees. Ettei täällä mitään. Täällä pärjätään. Täällä on mukavan lämmintä ja hyvät purjehdusolosuhteet verrattuna Suomeen ainakin. Siellä on asiassa takana vielä Ben Melin. Ihan sama juttu, että en mä täältä kaipaa kotiin. Äiti mä kaipaan äitiä. Joo, äiti. Ja se kun puhelin ja posti on keksitty ja meillä on aika paljon yhteyttä Suomeen, niin ei tästä semmoista kotikävää kerinyt syntymään vielä. Kaikki hyvin. Lapsia tietysti kaipaa. Se on ainoa. No mitäs sanoo Hati Saksi? Sinä olet paatin vanhin, pian 40 ja Suomessa sulla on 2 lasta ja hyvä vaimo. Mikä on sinun ideasi lähteä tällaiseen 2 vuoden projektiin, purjehtimaan pois Suomesta? No, tämä oli niin hauskainen kysymys, että tähän mun on aika vaikea löytää mitään ihan suoraselitteistä vastausta, mutta kai se niin on, kun koko ikäis purjehtinut, niin rannat on ruvennut tulemaan aina vaan lähemmäksi ja lähemmäksi, niin haluan lähteä välillä vähän kauemmaksi purjehtimaan. Kai se siitä sitten kehittyy matkan varrella se lopullinen syy siihen. No minkälaisia taloudellisia uhrauksia olet mahdollisesti joutunut tekemään tämän projektin takia? Ei varsinaisesti vielä ole mitään suurempia taloudellisia uhrauksia tullut tehtyä, mutta kyllä ne tulee tässä eteen vielä ihan tämän talven aikaan. Että siihen täytyy kehitellä jotain ja ne on aika avonaisia kysymyksiä. Ne on varmaan monella muullakin tässä veneellä, niin aika avonaisia kysymyksiä vielä. Että kyllä ne sitten selviää.
ajan myötä. No tässä ringissä istuu myös Henrik Umerus. Mikä on sinun mielipiteesi? Mitä tällainen projekti ihmisille voi antaa? No lähinnä se antaa, jos se on aina ollut hulluna purjehduksen sun muuta, niin tämähän on periaatteessa voi verrata purjehdukseen Mount Everestiin. Että lähinnä siitä syystä ainakin omalta kohdaltani niin purjehtinut näin kauan ja niin kuin Hati jo tässä mainitsi, että rannat käy pienemmäksi ja nyt tähtää hirveä hinku päästä suuremmalle vesille. Että vähän niin kuin ylittää omia rajojansa. No ei nyt välttämättä, mutta ainakin siihen suuntaan, että testaa oma itsensä, että mihin siihen oikeastaan kykenee. Testiin tässä varmasti tosiaan joutuu. Mitä sanoisitte, pojat, miehet, minkälaisia ominaisuuksia purjehtijalta ihmiseltä vaaditaan, että pärjäisi näissä olosuhteissa? Joo, mitähän nyt vaatii? Pitkämielisyyttä. Pitkämielisyyttä ja kyllä pitkää pinnaa ja myöskin kilpailuintoa, että pysyy motivaatio pysyy korkeana, koska sä et näe kanssakilpailijoita itse kilpailun aikana, että jatkuvasti tämä motivaatio päästä nopeimmiten eteenpäin on tärkeä. Luuletteko, että into jaksaa riittää tosiaan 2 vuoden ajan, koska kisahan lähtee liikkeelle vasta ensi vuoden syksyllä? No, se riittää. Kyllä mä uskoisin niin aivan varmasti. Että kyllä sitä piisaa. Ja jää varmaan jäljellekin vielä hiukan, kun maaliin tullaan. Niin, ja vielä yksi juttu. Laulutaito taitaa olla myös sellainen, jota tällaisessa paatissa vaaditaan. Mitä? Kyllä, ilman muuta. 2, 1, 2, 3. Danne, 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 för däckets mannegäng. Hälsningar till Jakobstad. Ja kello se näyttää tikittävän siihen malliin, että nyt on pakko heittää yksi haastattelu yli laidan. Pois jää merten ja miestenkin kauhuna tunnettu sveitsiläiskippari Pierre Fellman. Mutta suomalaiskuulumisia, niitä kuulemme vielä hetken kuluttua puhelinlankoja pitkin. Nyt meillä on langan päässä maksivenekippari Ludwig Ludde Ingvall ja hän soittaa Etelä-Ranskassa. Tervehdys Ludde. Terve, terve. Mistä päin tarkemmin sanottuna soitat? Me olemme La Rochelle nimisessä paikassa Biskajalla ja Biskajanlahdella. Täällä La Rochelle on paikka, jossa meidän suunnittelijat asuvat ja ne suunnittelevat sen veneen täällä. Kysytäänpä ihan ensin säätilaa. Onko lämmintä shortsissa, kun siellä palloilette? Nyt tällä hetkellä sataa. Meillä on ollut kyllä lämmintä välilläkin, mutta nyt on vähän sadetta. Kyllä se lämmin tietysti on, mutta vähän märkää. Ja märkää ja myrskyistä oli myös Englannin kanaalissa, josta ette päässeet läpi, vaikka useampaan kertaan yrititte. Mitä itse asiassa tapahtui? Koskaan ette päässeet Atlantille ja New Yorkiin asti? No kyllä me Atlantille päästiin lähes 1000 mailia, mutta siellähän oli Karibialla semmoinen hurrikaane kuin Gilbert, ja Gilbert sai pienen tyttöystävän, joka sitten lähti seikkailemaan tuonne Atlantille nimeltä Helene. Se Helene tuli vähän vastaan, niin siellä tuuli turhan paljon. Meillä tuli suoraan vastaan tuommoista 58 solmukaita oli parhaiten. Ja siinä tuulessa ne on vaikea purjehtia tuulta vastaan. Että lähin syy oli se, että meillä oli aikataulu päästä New Yorkiin, ja kun se aikataulu meni umpeen, niin turha oli sinne yrittää, vaan juttelimme Yhdyspankin projektijohdon kanssa ja päädymme siihen, että me käännymme ja tulemme Ranskaan jatkamaan valmistautumista tähän Columbuksen muistokilpailuun, joka alkaa 4. joulukuuta. Entäs tuolla vielä New Yorkin päässä? Siellähän oli varmasti kutsuvieraita odotettu paikalle ja näin.
Siellä oli ohjelma, joo, se oli kyllä sääli. Mulla oli pari henkilökohtaisia ystäviä ja tietysti jollakin meidän yhteistyökumppaneilla ja pankilla oli määrätty ohjelmaa sinne, mutta kuitenkin katsottiin, että oli parempi kääntyä, kun se oli aivan selvää, että me myöhästyttäisiin sinne ja se on hirveä sääli, mutta kyllähän USAssa käydään kuitenkin uudestaan. Toisin kerran. Tärkeintähän on se, että vene saa ne harjoitusmailinsa ja valmistautuu näihin kisoihin. Turha sitä on yrittää niin kuin hajottaa väkisin, jos kuitenkin jää myöhästyä sitten. Niin. Kuinka vene tällä hetkellä voi? Tehdäänkö siihen jotakin muutoksia, korjauksia tämän yrityksen jälkeen? Täällä tehdään pikkusen muutoksia, pikkusen korjauksia, enimmäkseen niin tämmöistä maalaushommaa. Meillä on vene on nyt purjehtinut 8500 meripenikulmaa ja veneessähän on käynyt 3000 ihmistä, niin kansi on pikkusen kulunut ja se maalataan uudestaan pohjamaaliin. Tämä myrkkyväriä joudutaan pistämään veneeseen, jotta se kestää 2 Atlantin ylitystä ennen kuin me tulemme takaisin Eurooppaan. Meillä on joitakin heloja, joita ollaan korjattu ja joitakin modifioidaan. Kaiken kaikkiaan niin vene on saanut turpiinsa yhtä paljon kuin se saa pahimmissa tapauksissa niin Whitbreadissä tämän myrskyn jälkeen. Ja nyt on hyvä, että tietää ainakin, että vene kestää ja ennen mitä ei kestänyt, niin nyt kun se korjataan, niin varmasti kestää sitten jatkossa. Että testi on suoritettu. No Ludde, sinulla on siinä vieressäsi muutama miehistön jäsen, muun muassa Henrik Stenström, joka on ollut kantta. Jos annat luurin hänelle, niin kysytään vähän miehistön tunnelmiakin. Kyllä joo, tässä on Hena hetki. Kiitos. No hei. No terve Hena. Kuinkas huiskii? No terve. No kiitos ihan kivasti. Täällä on hommia tehdään täällä Ranskassa ja sää on lämmin ja ei ole valittamista. Kuinka muuten miehistön henki? Oletteko kaikki siellä vai onko osa lähtenyt jo lomille kotiin tässä vaiheessa? No meillä on nyt, että osa on lomilla ja osa on täällä, että se vähän vaihtuu, mutta kyllä se ihan kiva on täällä ja henki on ihan hyvä vielä, että ei mitään ongelmia sen suhteen. Että. Kai kertaako koti ikävä? No ei sitä oikein ehtinyt ajatella sellaista. Ja noin sujuvasti laskettelivat tuossa siis nämä nykyajan merimiehet. Tämä tällä erää maksiveneilystä. Me palaamme näillä aalloilla asiaan viimeistään Kolumbuksen muistopurehduksen alla joulukuun alussa.